nyt se lähti. Okei. Mitä mä kerron näistä? Miten ne tehtiin? Me otettiin edellispäivänä otettiin tällaista marokkolaista perinteistä koristelua, naisilla on. Levitettiin eka sellainen epämääräisen metsänhajunen vihreä mössö meidän käsille, tai maalattiin toi kuva, siitä annettiin se kuivuu, meidän täytyy pitää ihan paikallaan. Kesti joku tunni ja sitten se vaan väliin kasteltiin jollain aineella, mikä oli just something. Meille ei kerrottu, eikä haluttu tietää. Ja sitten se rapsuteltiin pois. Siellä kykittiin vessassa ja avittiin toistemme käsiä. Sehän on samanlaista. Joo. Makeet.